4K Ultra HD-arvostelussa on meillä tänään kulttien kultti David Cronenbergin 1982 kautta 83 elokuva Videodrome, tuhon ase, pääosissa James Woods, oi, ja mulla on tässä Arrow Videon uuden karhea, uunituore 4K Ultra HD Special Limited Edition. Oi, katsotaan. Scannersin jälkeen David Cronenberg oli Hollywoodissa kuumaa paskaa. Sitten hän meni Universal Studion kanssa löi hynttyyt yhteen ja he alkoivat tuottamaan elokuvaa. Siitä sitten tuli Videodrome. Eli Scanners oli ollut tämmönen pienen budjetin science fiction toiminta-elokuva ja Cronenberg halusi jatkaa samalla linjalla ja myös Universal totesi, että se on hyvä idea, että jatketaan samalla, että onko sulla mitään omaperäisiä ideoita, ja kyllä totta vie, David Cronenbergillä oli saakeli hyvä idea, ja se idea on sitten tämä Videodrome, eli tässä elokuvassa James Woods, aina niin yhtä mahtava James Woods, näyttelee tämmöistä TV-asemaa, tämmöistä ohjelman sisäänostajaa kuin Max Wren, ja sitten se työskentelee tässä pienessä televisiokanavassa 57-56, mikä se nyt olikaan, niin siellä he näyttävät sitten vähän tämmöistä kyseenalaista materiaalia ihmisille, eli väkivaltaa, seksiä näin, ja Max Wren haluaa aina vaan etsiä uutta ja kovempaa matskua. Sitten hänen kaverinsa Harlan, joka on siellä tämmönen videopiraatti, mikä kaikkea antenneja ruuvailee ja tällainen, niin hän on kuulemma törmännyt sitten tämmöiseen kummalliseen uuteen salaperäiseen videolähetykseen, jota sitten sanotaan Videodromeksi. Ja tässä ohjelmassa sitten näyttää siltä, että tässä ei ole mitään juonta, vaan siellä on tuodaan tyyppejä samotteille areenalle, ja siellä heitä sitten niinku kidutetaan ja heidät lopuksi murhataan. Eli Max Wren on aivan haltioissa, että vau, että tää ohjelma meidän pitää saada. Ja pakko mielteen omaisesti sitten haluaa metsästää, että kuka tätä Videodromea tekee ja kuinka hän saisi sitten kanavalle. No sitten kuvioihin astuu myös tämmönen Nikki Brandt, jota näyttelee Blondie, eli toi Deborah Harry. Ja se on sitten tämmönen kinkympään seksihommiin erikoistunut naikkonen, joka sitten innostuu myös Videodromesta ja haluaa ilman muuta lähteä sitten Videodromeen esiintymään. Käy ilmi sitten, että tämä Harlan selvittää, että tämä lähetys tulee Pittsburghista ja siellä sitten joku salaperäinen järjestö sitten harrastaa tätä hämäräpuuhaa ja ennen kuin huomataankaan sitten, niin Nikki Brandt on siellä sitten myös ja myös tämän kaiken ohessa sitten tämä Max Wren alkaa sitten hallusinoimaan tämmöisiä kummallisia juttuja, että niin kuin TV-ruudusta niin kuin tulee ulos huulet ja videokasetit kuplivat ja ehkä hienoimmassa jutussa se kuvittelee, että hänen vattassa on hirveä tai joku ihottuma ja sitten se sitä rapsuttelee pyssyllä ja huomaa, että sitten vatsasta aukeakin tämmöinen vaginaa muistuttava reikä ja sitten se imaisee tämän pyssyn sinne vatsan sisään, joo. Oi, on tää kyllä hyvä filmi. Tää on kyllä niin saakeli hyvä filmi. Siis tää on kummallinen elokuva. Tässä on kummallinen konsepti, kummallinen idea, mutta tää tarina on maltettu pitää todella simppeliltä. Eli keskiössä on selvästi tämä Max Wren ja se on helppo ymmärtää, mitä se tekee. Eli siis tää ei niinku rönsyile sillä, että olisi kauheasti hahmoja ja sitten niinku sivujuonia ja tällä. Esimerkiksi mulla tuossa, kun katselin sitä Crimes of the Future, mä oon varmaan vähän tyhmä, mutta niinku oli sillä niin kuin jossain siinä puolen välin jälkeen, että okei, mua oikeastaan kiinnostaa, mitä tässä tapahtuu. Mä en oikein tiedä, mistä tämä elokuva enää kertoo niin kuin tällainen. Mutta tässä mun mielestä punainen lanka pysyy helvetin hyvin Max Wrenissä, hänen hallusinaatioissaan. Ja pikkuhiljaa nostetaan panoksia tässä tarinassa. Ja tää on koko ajan kiinnostava ja koko ajan niin kuin, wow, oh shit, mitä hän nyt teet, näin. Ja siis kyllä Rick Bakerikin ei saakeli sentään, se on loihtinut taas jälleen kerran heti Thingin jälkeen. Tämähän on välittömästi tullut heti Thingin jälkeen. Se teki Thingin mahtavat body horror-efektit ja sitten heti Videodrome. Siis tosiaan se vatsa aukeaa ja vittu mahasta menee käsi sisään ja näin poispäin. Ja sitten lopussa saakeli äijää ammutaan sillä lailla, se alkaa vitu hytkyä, aivot tulee sen naamasta ulos ja siis niinku, mitä kaikkea crazyä, niinku, ihan ihmeellistä settiä kyllä ja edelleenkin niinku nämä erikoistehosteet, ne loksauttaa sillä
niin kuin leuan sillä niin kuin lattiaan kyllä. Tuli muuten mieleen siitä, tuossa katteltiin, niin sanoinkin niille mulle jätkiltä, muistan vielä elävästi sen, kun joskus lueskelin Gorehoundin suuri murhavideotestiä. Siinä oli 20 kysymystä, että mistähän leffasta nämä kohtaukset on, eikä siinä ollut mitään vastauksia tällä, ja sitten mä olin, että vai oliko siinä vastaukset siinä, mutta kuitenkin luin sen, ja sitten siinä oli kohtaus kuvailtu sillä lailla, että mies työntää videokasetin toisen miehen vatsasta sisään, mutta kun se ottaa kätensä ulos, niin ei olekaan enää videokasetti, vaan käsi on muuttunut käsikranaatiksi ja käsikranaatti räjähtää ja mies räjähtää sen mukana. Mä otan, wow, shit, niin mun on pakko nähdä tää leffa. Mä en ole ikinä vielä silloin nähnyt, enkä kuullutkaan Videodromesta. No sitten joskus näin tän elokuva-aitassa tän Videodrome tuhon ase. Enkä kyllä silloin tainnut ostaa sitä. Ja ihan hyvä niin, koska tää on ihan sikana pätkitty tää VHS-versio, niin kuin, siis ihan järjettömästi. No sitten mulla on ollut tää Criterionin tää hieno tämmönen Betamax Long Live the New Flesh kannella varustettu versio slipari-coverilla, ja sitten on ollut todellakin tää ai niin mahtava Arrovin Megasaatana, missä on Videodromen lisäksi myös David Cronenbergin Early Works, eli muutamia lyhyt elokuvia sitten tässä, mutta vilkaistaan noita ehkä tätä vähän myöhemmin, mutta vielä tästä Videodromesta, niin siis hyvin tehty, hienosti kuvattu, todella tunnelmaikas ja tämmönen niin kuin arvaamaton elokuva kyllä. Ja tässä on paljon tämmöistä niin kuin hyvää tämmöistä yhteiskuntakritiikkiä justiin niin kuin siitä, kuinka paljon mediakenttä ottaa enemmän ja enemmän ihmistä valtaa. Ja vaikka tämä tekniikka, mitä tässä nyt esitellään, niin ei välttämättä enää nykyään ole kauhean niin kuin modernia näin, mutta tavallaan nämä konseptit on kyllä ihan, ne ja tänäkin päivänä pitää paikkaansa sillä, että kuinka paljon justiin tämmönen somealusta, että nämä hallitsee meidän elämää ja kuinka paljon niillä on oikeasti niinku, voi olla jopa niinku, no ainakin henkisiä vaikutuksia, mutta myös ehkä jopa fyysisiä vaikutuksia sitten ihmisille. Tämmöisiä asioita kannattaa miettiä ja Cronenberg, jos kuka, osaa herättää tämmöisiä hyviä kysymyksiä, että niinku, ilman muuta, jos sinä et ole vielä tähän päivään mennessä katsonut Videodromea, niin kyllä se kannattaa katsella. Ei tää ehkä ihan joka filmimaku oo, että jos et sä yhtään on nähnyt Cronenbergia, niin ehkä kannattaa aloittaa vaikka The Flylla, eli Kärpäsellä. Mutta kyllä tää mun mielestä, no kyllä mä sanoisin, että Videodrome on varmastikin Cronenbergin paras elokuva, mutta hieman kummallisesti ehkä mä mieluummin katson kuitenkin Kärpäsen enemmän uudestaan kuin Videodrome. Tää on kuitenkin ehkä vähän tämmönen vaativa elokuva tällä, että tää ei ole ehkä niin helppo katselu kuin taas Kärpänen, että Kärpänen on ehkä enemmän viihdyttävämpi elokuva, näin. Mutta kyllä olen aina tykännyt tästä leffasta todella paljon ja tein jopa, oliko se ammattikorkeassa, niin tehtiin toi elokuva-analyysi tästä. Mä yritin etsiä sitä, mä en löytänyt sitä. Mun mielestä se oli mulla jossain tuolla laatikossa, mutta anyway, en löytänyt. Mutta se kertoo siitä, että kuinka tämmönen rakas elokuva tää aina on ollut. Ei tää täydellinen ole, mutta kuitenkin elokuva, joka on niin kuin arvokas elokuva, ilman muuta tärkeä ja arvokas elokuva. Minä annan tälle kyllä niin kuin helpot 4,5 tähteä kyllä, ihan kyllä näillä puheilla. Mutta sitten itse tämä 4K Ultra HD-versio, niin ennen kuin avataan tämä paketti, niin kommentoidaan nyt ihan ekana pois tämä kuvanlaatu. Siis niin kuin herra jestas, että niin kuin okei, tää on vanha elokuva, 82 vuoden elokuva. Ilmeisesti Universal on säilyttänyt kuitenkin nämä filmikelat jossain lämpöisessä ja kuivassa, koska niinku, tää näyttää helvetin hyvältä. Siis mä en tiedä, tää on näyttänyt helvetin hyvältä Criterionilla, tää on näyttänyt helvetin hyvältä Blu-raylla, mutta tää on sillä lailla kuvattu elokuva. Tää on hirveän tämmönen niin kuin hämärässä kuvattu. Siis tää on paljon mustia ja tämmöisiä punaisen kummallisia säviä. Kummallisesti kuvattu elokuva. Katoppa vaan niinku, ota sieltä täältä niinku joku kuva, vaikka se olisi päivällä tapahtuva, niin se on siltikin vähän semmoinen hämärä, semmoinen harmaahko, näin. Mä en tarkoita sitä, että tää olisi tylsän näköinen elokuva, mutta siis hyvin tämmöisiä niinku pimeitä sävyjä on käytetty tässä elokuvassa, niin se on aina ollut ehkä vähän sellainen, että nämä ei ehkä, siis niin kuin yksinkertaisesti Blu-raykään ei pysty ehkä toistamaan sitä kauhean kummallista. Eka vaikutelma tässä, kun tämä pistetään filmi pyöriin, niin että saakeli, että on kyllä pimeitä kuvaa, mutta on ehkä syytä olla, se tämmöinen varoituksen sana, että sulla on syytä olla niin kuin se katselutila hyvin pimennetty, jos sä varsinkin katselet tätä Dolby Vision-versioa,
ja niin sulla on soiti, joka toistaa Dolby Visiona, eikä HDR. Siinä HDR:llähän sä voit vähän säätää sitä, että kuinka tumma se on, mutta Dolby Vision, jos katsoo, niin siihen ei voi mitenkään vaikuttaa, niin silloin on parasta, no ellet sä säädä sitten televisioasetuksia jotain, mutta niin kuin, suosittelen lämpöisesti, että katsot tätä niin kuin hyvin pimeässä tilassa kyllä, koska tämä filmi on pimeä. Mutta sitten positiivinen asia on se, että siis siellä pimeissä kohdissa on sitä yksityiskohtaa, siis helvetti sentään. Mä en edes tiedä, mistä ne on kaivannut kaikkea näitä niin kuin pieniä nyansseja. Esimerkiksi Max Rennin takissa siellä, niin kuin, täältä niin kuin näkyy, niin kuin, se on tommonen nahkatakki, tommonen mokkatakki, niin sieltäkin löytyy niin kuin kainan alta kaikkea saakeli hienoa yksityiskohtaa. Se kohtaus, mikä on Videodromessa, niin kuin tapahtuu, siellä saakeli lainehtii sitä verta, mitä kaikkea siellä on lattialla tällään, niin siis se on ihan niin kuin katsoo sitä vähän niin kuin uudella silmällä, että miten se on oikein kuvattu. Ja hei, siitä tuli mieleen, että tässähän siis paketissa on kummakin masteroitu 4K:lla erittäin hyvin samasta masterista, siis unrated-versio ja R-rated-versio, eli sitä ei ole ongelmaa siinä, että niin kuin välillä kuvanlaatu vaihtelisi jotenkin tökerösti, vaan kummatkin on hyvällä tasolla. No en mä katsonut R-rated-versio, ei kai sitä kukaan täysjärkinen katsele tämän filmin R-rated-versio, jos kerrankin on maistanut unrated hedelmäänsä. By the way, muuten se suomalainen DVD, mikä on jokseenkin ehkä harvinainen, mitä mulla ei ole, niin sehän on muuten R-ratedista. Se on R-rated pohjalla, että se tietäkää, kun Videodromea katsotte, elkää katsoko suomalaista DVDtä, ottakaa joko Arrovin perusversio tai Limited Edition tai Criterion ja vaikka mitä tahansa muuta kuin R-rated versio. Anyway, kuvanlaatu ihan vitun hyvä, ihan saatana hyvä. Kuva on filmirae on tallella, se on hyvin hienovarasta ja siis mä voisin vaikka väittää, että niinku, tää ei ole näyttänyt edes näin hyvältä silloin, kun tää on ollut uusi ja se on elokuvateatterissa esitetty silloin ensi illan aika. Siis niin hyvin nämä Arrovin videon äijät kyllä osaa tätä hommaansa tehdä, että tämmönen vanhakin elokuva niin kuin näyttää, en mä sano sitä, että se näyttää siltä, että se olisi kuvattu eilen. Ei, herra jumala, ei kukaan semmoista halua, vaan niin kuin se, että se on hyvin uskollinen sille, millä tämä filmi on näyttänyt. Ja even beyond, tiedätkö, niin kuin, mä aina vertaan siihen, että niin kuin näyttänyt paremmalta kuin ensi illan aikaa, koska niin kuin fakta on se, että niin kuin, siis periaatteessa niin kuin nämä filmiteatterit, niin ei läheskään kaikki ollut kauhean teknisesti kauhean hyviä teattereita. Eli niillä on varmasti ollut paljon heittoa sellainen, että minkälainen tiedätkö, projektori ja minkälainen valotelho sulla on, minkälainen valkokangas sulla on. Niin, mutta niin kuin nykyään modernilla hyvällä telkkarilla sä katselet, niin varmasti päästään, niin kuin, jos ei nyt koossa, mutta niin kuin ainakin siinä kuvan laadussa varmaan parempiin sfääreihin. Ihan helposti 5/5 kuvan laadusta. Ihan helposti, siis siinä ei ole kysettäkään. No äänestä nyt sitten ei oikeastaan paljon taas kerrottavaa. Tää ääni alkuperäinen 1.0 mono ääni tässä ja Criterionissakin on mono ääni ja epäilemättä myös tässä vanhassa kyllä uncompressed mono audio tracks, joo. Jep, ei sitä sen enempää, mutta hei, katsotaan mitä tässä boksissa on ja samalla mä näytän tätä edellistä megaboksia tässä. Yeah. Hieno original artwork kansi siinä. Tuhti paketti, takataan se teksti, siinä on kaikki ekstra näin, joku kuvaus siinä, jep, sitten otetaan tästä. Mä käänsin tähän tämmöisen vaihtoehtoisen kannen, en ole ennen nähnyt tämmöistä kantaa, se on mun aika hieno kyllä, tosi siisti. Eli tämmöisen varmaan se standardiversio on sitten tämä paketti tässä, jos siis niin kun et tätä limitedia halua, niin se on tämän näköinen se standardiversio sitten ilman tätä lisähärpäkettä. Sitten meillä on tietysti yksi levy, ja se on hieno puoli tässä, että tässä yhdellä levyllä on kaikki nämä ekstrakin sitten toisin kuin tuossa toisella, niin siinä joutuu vaihtaa ekstra levyt. Sitten meillä on nämä Lobbyguards, tämmösiä, ihan hieno bonus. Sitten meillä on bukletti, eli tää on 80-sivuinen bukletti. Tää on pikkusen lyhyempi kuin toi edellisessä paketissa oleva bukletti. Ja tässä on periaatteessa samat jutut kuin mitä edellisessä, paitsi tää Soma Technics A Videodrome Critical Roundtable. Tässä on jotain elokuvakriitikkoja, mitkä sitten
on haastateltu tätä Videodromea varten, mutta Cutting the New Flesh Censoring Videodrome, se on kiistatta mulla se kiinnostavin tästä bookletista, mikä siis löytyy tuosta edellisestäkin. Joo, eli tässähän on yksityiskohtaisesti selvitetty se, että mitä Videodromista oli leikattu aikanaan sitten R-ratingia varten ja miksi. Tää on hyvää lukemista, jos elokuvasensuuri yleensä kiinnostaa. Ja muutenkin hyvä bookletti kyllä. Kannattaa tsiikaa tää. Sitten, juliste. Eli tätä ei ole ollenkaan tuossa vanhassa megaboksissa. Mutta tämmönen juliste siellä on. Tää on vissiin alkuperäinen brittiläinen teatterijuliste, päätellen tosta K18 jutusta. Tai joku uusi, en tiedä. En osaa sanoa. Ja sitten löytyy tietysti alkuperäinen juliste artwork täältä. Niin. Periaatteessa näiden erot voidaan pelkistää siihen, että siis tässä löytyy noi Cronenbergin vanhemmat filmit, se Stereo Crimes of the Future, From the Drain, ja myöskin tuossa kirjasessa puhutaan niistä vanhoista leffoista. Ja siis sitten tässä uudemmassa laitoksessa niin puhutaan ainoastaan vaan Videodromesta, ja lisäksi tässä uudemmassa on sitten myös tämä juliste, kaksipuolinen juliste mukana, joten niin kun, hei, kyllähän tässä niin kun selkeästi on niin kun, että siitähän sitten voit valita, että kumpi sinua kiinnostaa enemmän. No, tietysti tämä on out of print, tämä vanhempi versio ollut jo pitkän aikaa, mutta tätä on vielä saatavilla, että linkkiä on pistänyt kuvaustekstiin, jos haluat sen hommata. Olisi ollut hieno, jos tämä olisi maltettu julkaista vasta sitten, kun tuli tämä 4K, mutta toisaalta se on ymmärrettävä. Arrow Videos on firma, niiden pitää pyörittää liiketoimintaa, että ei ne voi loputtomiin pantata, tiedätkö niiden julkaisuja. Että niin kuin, jos joku niin kuin ajattelee, että okei, tämä on double dippaus, niin ei tämä nyt oikeastaan ole double dippaus. Nämä on periaatteessa, nämä on erilaiset nämä boksit, mutta tämä on hienompi boksi, tämä vanhempi boksi. Näin. Joten kannattaa pitää molemmat vielä hyllyssä, jos sattuu olemaan niin onnekas, että omistaa nämä molemmat. Ja valitsin myös sitten tämän Zavvi-spesiaalin, tämä Original Artwork-kannen, koska siitähän on tästä uudesta 4K-julkaisut on tällä samalla kannella, niin ei tietenkään kannattanut ottaa sitten molempaa samaa. Toivottavasti mun ei tarvitse enää niin kuin, hankkia Videodromeita. Luulisin, että nyt on kyllä Videodrome niin kuin up the ass, man. Mutta hei, tällä loppukaneettina siis niin kuin leffa mun mielestä 4,5/5 ja pakkaus, no okei, no ei ollut uusia ekstroja ja vähän niin kuin pakkaus vähän erilainen, mutta annetaan 4/5 siitä. Kuvanlaadulta ilman muuta 5/5 ja no ääni nyt sitten se on mitä on 3/5 sitten, koska siinä ei ole mitään erilaista näin. Mutta hei, hieno filmi kannattaa katsoa, hieno paketti kannattaa katsoa, siis kaikki on hieno. Oon pistänyt tuohon kuvauskenttään sitten linkkiä siitä, mistä tämänkin voi tilata sitten, jos satuit kiinnostumaan tästä eikä sinulla vielä ole sitten. Hei, tässä. Kiitoksia, että jaksoit katsoa kokonaan tämän videon. Paina tykkää, jos tykkäsit ja tilaa kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja jos tuli kysyttävää, niin pistähän kommenttia siihen kenttään alle, kyllä. Ja nyt sitten siirry katsomaan seuraavia videoita tässä, mitä näkyy tässä. Ei mitään. Ei, minä kiitän ja toivotan sinulle oikein hyviä elokuvailtoja sitten tässä, tai mitä ikinä et meinaakaan sitten tehdä. Kannattaa ehkä joku hyvä filmi katsoa, esimerkiksi Videodrome. Man.